Hyvin kehittää. Joo. Uusimäki on erittäin kovaa tuolla takasuoralla. Hän rupeaa kaapi edestä. Katarina Liukko tulee myöskin hyvää vauhtia tässä erässä. Tämä kaksikko kaantuu heti kuluttua pääsuoralle. Kiinni finaalikäytössä vankin meni ja sitten heitä välistää siinä Aino Hottonenkin toi jo. Ojaanenkin kolmantena nyt joutuu antamaan paikkansa sisältä. Ami Halko tulee tässä erässä kolmanneksi. Uusimäki yrittää kevyesti finaalissa voitti Katarina Liikolla.